Täällä ollaan Uljoalla ensimmäistä kertaa ikinä suurmateiden perässä, koko konkkaronkka. Oskari joutui jättää reissun välistä, hän oli nyt tällä kertaa sitten kipeä, mutta kaikilla muilla totta kai kivenkova nälkä saada se suurmatikka vyölle. Ja tässä tultiin just äsken tähän paikalle, mistä hyökätään tuohon järvelle, niin kävi aika monen munkki. Tuossa on tullut eilen semmonen 40 senttiä lunta. Ne oli just äsken kävi Aura-auto vetää tänne tän reitin, niin muuten olisi ollut tonne 5 kilometrin kävely järven jäällä, mutta nyt päästään onneksi aika näppärästi tästä hyökkäämään tonne pelipaikoille. Mutta ehkä se moottorikelkkan jälki voi johtua niin kova. Sitten niin 100-kiloinen kuortanaala pitää vielä vetää kumminkin niin pulkalla, niin lasketaan se. 20 senttiä vettä ja kuulostaa just semmoiselta hyvältä startin, mitä me niinku Vähän haetaan täältä reissulta kuntoa ja hiki liikkuu. Kyllä, ja kokemuksia. Se on se. Aika raskas touhu. Täällä on parikymmentä senttiä vettä jään päällä ja en tiedä jääkö se tuohon pohjaan vai onko tää niin hemmetin raskasti ihan hengestä. Me ollaan kävelty 6 minuuttia. Mut kai se Silikoinista ei oikeesti toimi aika hyvin. hyvä, että sä oot ottanut mukaan. Ai, ei kai tässä auta kun rimpuilla loppuun. Kaikille matikkapilkkiöille ja muutenkin, jos tykkää käydä paljon pilkillä ahkionkaan, niin Motonetista silikoonispray nyt ekaa kertaa testissä ja tuntuu kyllä, että ahkio ei hirveästi paina. Yleensä se painaa aika paljon, kun on tämmöstä näinkin paljon lunta jäällä, niin kandee kokeilla. Testiin vaan. No niin, eiköhän aleta tekemään reikiä ja heti alkuunhan meidän pitää tässä nyt ottaa tämmönen empiirinen tutkimus aiheesta, että miten nämä reijät on niinku nopein tehdä. Me ollaan oltu yleensä tähän asti meidän kaikilla pilkki- ja ismeten uralla, me ollaan vedetty ihan niin sanotusti handjob, eli meillä on ollut tämmönen käsin kairattava, mutta tänään meillä löytyy myös jotain uutta. Joo. Meillä on tosiaan tämmönen vihreä kaveri täällä mukana, jonka nimi on Ryobi, 1HP, iskupora, 95 newtonmetriä vääntöä ja me ollaan ostettu siihen ihan tätä varten tämmönen kaira myös ja ajateltiin, että tää voisi helpottaa meidän hommia tänään. Meillä oli jonkunmoinen kävely just tossa ja pikku soijaa pukkaan, niin tän kanssa ehkä voisi chillata vähän enemmän, ettei tarvi sit hikihatus vetää. No katso, mä oon ihan kova tässä kairaamisessa, niin tsekataan vähän, että kumman löytyy jytyä enemmän. Katsotaan se on sähköstä vai mun pommeista. No niin, onko se nyrkkeily säännöillä hanskat yhteen ja sit saa alkaa veivaa? Eiköhän se on. Noniin, Kädenvääntö. tsemppi! Lähdetään tässä välissä olevia katsoa, miten toi pale tuolla virittelee syöttöä ja tullaan kohta takas. Tässä olisi meidän työkalu, tai yksi työkaluista tähän tulevaan iltaan, eli Made Vapa. No, mä nyt ostin tän Motonetista. Tää on tämmönen jäykkäkärkinen veijari. Käytännössä joustoa on niin kuin mahdollisimman vähän. Ja sit mä oon laittanut tähän tämmösen 0,8 vai olisiko ollut peräti millisen fluora. Nyt kun tuli tänne Uljoille näitä jättimateita pyytämään, niin mä ajattelin, että ei lähdetä leikkimään millään ohkaisilla siimoilla. Sitten mulla on tässä Mademorri päässä, missä mulla on sitten tommonen BKK Uvo Stingeri laitettu tonne vielä särkisyötiksi viritettyä. Tällä Mademorrilla sitten vissiin pompotellaan tätä pohjaa. Mä en tätä matikan onkimista ihan kauheasti vielä päässyt tekemään, että en ole ehkä siinä mielessä ihan ekspertti kertomaan, mutta näin on netistä lueskellut ja kuullut tarinoita muilta matikkamiehiltä, että niistä matikkaa pyydetään. Ja pyyntö tosta lasketaan tonne pohjan tuntumaan tai oikeastaan pohjaa suoraan. Ja sitten aletaan soittamaan sitä ruokakelloa siellä pohjassa, että houkutellaan ne matikat sillä pienellä tömstyksellä sitten ruokapöytään. Ja toivon mukaan sitten jossain vaiheessa siima kiristyy ja pääsee lyömään kunnon vastari isolle matikalle.
toivottavasti yli 4 kilon kalaa. Two hours later. Tuo hapottaa kyllä. Täällä on helvetisti jäätä. Helvetin nykytekniikka. Nostaa mut matosta. Fair play! Kyllä mä sanoin, että Ryöpä for the win. pikkusen nopeammin täällä vetää. Mulla ei oo yhtään hiki, mulla on vähän kylmä jopa. Ei mullakaan, mä oon Mitäs jätkät 10 reijän challenge? Vois olla, että Onks joka toinen? Joo. Vaihdetaan joka toisessa. Sit vois onnistua, mutta mä luulen, että meidän pikku ruispala. vai mulla lentää varmaan ryöpä siinä vaiheessa. Niin kuin Leksa sanoi, aletaan hommia. Aletaan hommia. Ei mihin tahansa. Sori, aletaan puuhia. Uljo on varmaan yksi ensimmäisistä kalapaikoista Suomessa, mistä mä oon kuullut niinku kerrottavan ihan uskomattomia kalatarinoita. Että aika vähän on semmosia tiettyjä kalakohteita Suomessakin, mikä olisi niinku semmonen, että aina silloin tällä puheessa tulee uudestaan esille. Uljo on kyllä mun mielestä yksi semmonen. Mä oon kuullut ihan pikkupojasta asti, mä oon kuullut tarinoita niin isoista matikoista, jotka ei ole mahtunut reiistä. Päät on ollut yli käden mittaisia ja vaikka minkälaisia storeja. Mahdollisuudet on oikeasti Suomen ennätysmateisiin tästä järvestä. Jännittää kyllä, että tavallaan veikkaan, että isot pinnat on siihen, että ei saada yhtään mitään. Todennäköisesti saadaan joku kala, mutta aina on se mahdollisuus, että me osuttiin just täydelliseen aikaa tänne ja me saadaan oikeasti kunnon körmyjä enemmänkin kuin yksi. Jännä nähdä, miten meidän käy. Mä itse toivon, että ainakin yksi kunnon matikka saataisiin meidän porukalle. Mut joo, kuten olen sanomassa, niin mulla löytyy pojan porukan made-ennätys 2,4 kiloa, mutta se ei ole tullut pomputtelemalla, vaan se on tullut ismetellä. Ja mikä tekee vielä laiskemman siitä, niin se on tullut vielä silleen, että laitettiin ismeten vetää, oli helvetin kylmä, helvetinmoinen tuuli. Ja oltiin Teon kanssa sieltä, että mennään hetkeksi autoon kuuntelemaan musiikkia. Mentiin siihen rannalle autoon istumaan lämpimään ja tultiin sitten vähän kun sieltä, että pakko meidän se vetää vastari. Pakko meidän niinku hitto varmaan vaan niinku painuu helkkariin ja koko tavaratäkkiä kasa ja mennään lämmittelemään himaa, että ei täällä jaksa olla. Sitten mennään vavalle katsomaan, yksi vaan vaan lauennut ja siellä oli 2,4 matikka. Tää on tänään varmaan vähän erilaista kuin autossa istuvista. Voi olla, että tänään joutuu vähän enemmän tekemään työtä. Että 1,3 metriä meillä on tässä vettä ja tuolla näkyykin toi mun syötti tällä hetkellä pohjan tuntumassa. Sen verran alkaa olla kylmä, niin vitään sormilla nostaa, niin tähän on sohjakauva aika hyvä saada pallo pois avannosta. Tän Pro 2 tosiaan niin hyvin puolella se, että tämän akun kesto on ihan todella huikea, 9 tuntia. Riittää ihan loistavasti mihin tahansa pilkkipäivään. Yleensä ongelma on enemmän se, että miten kännykän akku kestää. Ja mulla on tämmönen Deeperin kotelo, mitä nimenomaan tähän pilkkimiseen voi käyttää. Mulla on täällä powerbankki, pysyy lämpimässä, kännykkä on täällä, pysyy lämpimässä. Tän läpi on kuitenkin kosketusnäytöllä, mä pystyn tehdä kaikkia valintoja normaalisti, mutta kännykkä pysyy kovassakin pakkasessa tuolla lämmössä sekä varavirrassa koko ajan kiinni, niin kestää myöskin koko päivä. Eli ihan järkyttävän hyvä ominaisuus. Ei muuta kuin pallo takas uuteen reikään. Ja lähdetään luottaamaan sitten seuraavaa reikää, että jos täältä matikkaa löytyy. Ja tää Deeperin niin tosi hyvin puoli on oikein se, että kaikuluotain tekniikkana niin tää on ihan äärimmäisen tarkka. Eli vaikka on näin pieni vekotin, mahtuu taskuun, mahtuu pakkiin, niin tää on oikeasti todella hyvä
työkalu just tämmöiseen kalastukseen. Että oikeasti tää niinku tarkkuus tässä kaikuluotaimessa on niinku tosi hyvät säädöt. Tosi paljon mahdollisuuksia. Niin et sä oikeastaan et tarvii niinku mitään isompaa vehjettä, varsinkin pilkkihommia. Et sä halua kantaa jäälle liikaa tavaraa, niin tommonen alta 100 grammaa painava pallo, mikä menee taskuun, pakkiin, minne tahansa, niin on äärimmäisen kätevä. Vielä kun se pystyisi jotenkin houkuttamaan ne kalat meidän luo, että aletaan pikkuhiljaa virittää Iismeten vapoja. Pimeä tuli todella nopeasti. Ihan lähestulkoon pilkkopimeä. Käytännössä äsken me kerättiin tossa. Kaikki teki pari reikkää ja vähän pomputeltiin ja kajuilla katsottiin. Ja tää alue ei vielä näyttänyt niinku yhtään kaloja omaava, mutta täällä on paikallisesti koukkuja, niin tän on varmaan pakko olla ihan ok-aluetta. Nyt perus Iismeten setti. Käytännössä ihan sama mitä me käytetään hauelle, eli Iismeten vavat, vipat, hässäkät ja totta kai uvo-koukku. BKK on paras koukku, varsinkin näihin Iismeten hommiin, täkyhommiin. Mä rakastan tää uvoa yli kaiken. Niin totta kai se isketään tosta särjen kylkeen ja ihan yksinkertaisesti vaan sitten täkykala pohjaan ja vippa kiinni. Ja sitten toivotaan, että mä en tiedä mikä voisi olla jännittävämpää, kun tässä pimeydessä kuuluu se helähdys. Ja sitten et edes tiedä oikein missä se oli ja valoa päälle ja koitat löytää sen helähtäneen vipan. Ja ai että, toivottavasti me päästään siihen tilanteeseen. Toivottavasti me päästään. Mut hulluja homma tää on. Te ootte nyt eniten jaksanut treenaa, minä ja Jani ollaan ne muutamat meidän... Me ollaan korjattu niinku se palkintopöytä isolla työllä. Joo, siis kyllä. Mä oon sentään ollut siis paikan päällä, kun se mun made on tullut Iismetelle, että mä en oo sentään ollut autossa. Että mä niinku, en mä tiedä. Mä en nyt osaa saanut kuinka paljon sit voi ottaa kredittiin näissä madepiireissä, että sä oot saanut Iismetelle maden, että sä et oo istunut autossa. Meidän piireissä, Urpojen piireissä, sit voi vähän saada jotain ekstraa. Itse on paljon ekstraa. On tää niinku erilaista touhua, tää on ihan pimeässähän me täällä ollaan ja seuraavalla välillä tätä näyttöä ja Teollahan tuossa kävikin jo aikaisemmin kala pyörähtäkin siinä kaiussa ja sitten sitä siinä ihmeteltiin ja toki tällaisille, miten nyt sanoisi, ehkä Iismeteen tottuneille vähemmän pilkkeille, niin ehkä se selkärangan katkeaminen on todennäköisempää, niin se on ihan hyvä, että tuossa on nyt Iismeten vapoja. On tää nyt ihan silleen niin itse asiassa koomista. Tää on ihan hauskaa kyllä tää niin pomputtaminen niin omaa aikansa, mutta mä en niin tiedä tällaisessa pilkkupimeessä lumisateessa kauan tätä niin kuin, mikä se selkärangan kestävyys on. Et kyllä se niin kuin, tunti nyt itse on ehtinyt pomputella tässä nyt vähän säätänyt Iismeten vapoja sun muuta. Noin varmaan pari tuntia on varmaan ainakin vähintään jo Teo ja Pale ehtinyt pomputella. Mutta kyllä se niin kuin ehkä se ensimmäinen tärppi, mitä tähän vehkeeseen voisi niinku tällaisen ihan, niin, mitä sä sanois, puutikku, jos on narua. Että jos tähän nyt saisi jonkun isommankin made, niin kyllä se aika hurja varmaan se tälli on kyllä. Mitä muut madeja sä oot muuten nyt jo saanut niin elämässä aikana? Kato vaan eteenpäin, niin toi näyttää vähän tavalla huonosti. Mitäköhän mä olisin saanut? 5, 6. Mitä semmoista. Tää on 1-2 kertaa vuodessa tää on tullut ongittu. Et nyt pari viime vuotta ehkä vähän enemmän aktiivisesti mateen perässä. Että tavallaan... No tu sä oot sairas jätkä. Tuhei. Tää on kyllä aikamoista piruilua heitä.
Se ei niinku edes tuntunut miltään, mutta jotain vaan tapahtui. Niin niinku... Ai. Tuliko se helpottunut adrenaliinin riittys jo? Ei se oo tullut vielä se helppo. Ai vitsi. Kiitos. Esimerkiksi näkyy aika huonosti nyt tässä asennuksessa just nyt nämä mun pilkki, niin sitten sitä voi aina käydä vähän näitä herkkyyksiä, keiloja. Toi 20 nyt tällä hetkellä, se ei nyt hirveän hyvin näytä pelaavan. No niin, nyt näkyy jo paremmin sitten tällä vähän kapeammalla keilalla. Sitten. Eli nyt siinä näkyy sitten aika hyvin tää. Meillä nyt ei ole mikään hirveän iso varsinaisesti tää meidän syötti, mutta heti kun tähän joku kala tulee, niin kyllä se niinku kala näkee tosi selkeästi. Tässä on nyt tämän mittainen särki pyörästi, niin se on aika pieni kala. Eikä me niinku tarvitakaan tässä mitään sen niinku enempää näkyvää kuin tässä. Nyt näkyy tosi hyvin tää. Siinä mielessä helpottaa tosi paljon kyllä tätä kalastusta, että sä tiedät, että onko tällä alueella käynyt made haistelemaan vai onko syönti huonoa vai ei ole. Varsinkin jos ei niinku näe kaloja, niin sit voi ihan suosilla lähteä vaikka vaihtaa paikkaa nopeammin. Sitten siinä lähetys näkyy paljon kaloja ja tulee paljon made haistelemaan niinku syöttiä sun muuta, niin silloin varmaan kannattaa jopa jäädä siihen samalle paikalle. On kyllä paljon tää sohjoimena. Niin mennään täky uppoo. Mitä näyttää? Tyhjää ruutu tuijotella. No sama homma. Äsken tuli, kun sä puhuit tosta, että sä huudat täyttä huutoa, jos se 4 kilon kala tulee, niin samaan aikaan mä tsekkasin WhatsAppin ja Hauki Kimmo alias Kimmo Salo, joka mun tietääkseni lähti tänään Lappajärvelle Simpasen Jarnon kanssa. Eli laittoi kuvaviestiä ja puntari Ai saakeli! Mä en tiedä, pitäisikö nyt sit huutaa vai itkeä. Paljon se näyttää? 40 kilon maili vai? 4,04. Okei, äsken tosiaan Hauki Kimmo lähetti kuva, missä näkyy 4,04. Luultiin, että se on Kimmon kala, mutta se olikin Jarno Simpasen, joka nyt tosiaan justi pilkillä. Kuuluuko Jarno? Kuuluu. Jees, hyvin kuuluu. Mitä? 404 oli kalan paino, eikö? Kyllä, eli siis siitä otetaan muovipussi pois, niin varmasti on niinku 402. Joo, 20 grammaa se on se peruskaupan muovipussi. Kyllä, 20 grammaa pois siitä. Jees. Se kyllä älyttömän hieno tärppi Se tuli, näkyy luotaimessa, mä pitkään aikaa sitä härnäsin niinku lusikalla. Jaa, sulla on lusikkakin käytössä. Joo. Okei. Onko siitä ollut jotakin, tai minkä takia? No siis enemmän räminää, enemmän kolinaa. Montako kalaa on tullut nyt? No toi oli 5. kala nyt äsken. Okei. Täällä vedetään nollaa uljualla, mutta meillä on nyt pari tuntia peliaikaa vielä, että kyllä me nyt uskotaan ja toivotaan, että jotakin saadaan. Yes. Kireitä, moi. Moi. Huhhuh. On kyllä. Melkoista meininkiä. Ainakin siis ollaan oikeaan vuoden aikaa tavallaan, sanotaanko oikealla paikalla, vaikka nyt tästä järvestä se ei tullutkaan toi kala, niin kyllähän tuolla nyt niin kuin nostaa kyllä taistelutahtoa täälläkin joka tapauksessa. Ehdottomasti. Ihan älyttömiä kaloja. Tässä sitä nyt ollaan menossa. Jo seuraavalle järvelle. Kyllä. Joo, eilen oli kyllä vaaranmerkit oli eilen jo ilmassa, kun Juha kertoi siitä niiden perjantaista, että siellä oli ollut se yksi porukka kalastamassa liven kanssa, ne ei ollut siis edes nähnyt mitään. Jep, ja isolla ja koukkuja jäällä, huippupaikat pitäisi olla ja mitä ei näin kaiussa. Kyllä, toi oli kyllä joo, ja plus sitten, että vettä oli tullut jäälle melkein 20 senttiä paikoin. Kyllä. Ja lunta myös siihen päälle, että se on niinku oikein tukottanut sen. Ei siis mitään. Siinä oli yksi muukin porukka silloin samaan aikaan jäällä tuli siihen ja ilmeisesti vaihtoi paikkaa aika nopeasti. Eikä niilläkään ilmeisesti ollut mitään. Ja sitten pisteen iin päälle, kun päästiin takaisin hotellille, niin sitten tämä hotellisen tasos kertoo, että viimeiseen 3 vuoteen, kun täällä on järjestetty ne matikan MM-kilpailut, viimeiseen 3 vuoteen, niin yli kukaan ei saanut matikoita. Joo, siis joo.
Mut nyt ollaan matkaa seuraavalle kohdepaikalle, missä on kyllä pöytä on valmiiksi katettu käytännössä. Pitäisi olla niinku mestat, missä tulee kaloja. On saatu eilen yöllä hyviä fisuja, jopa yksi suurkalamatikkakin käsittääkseni. Joo, ja sitten aikaisemmin tällä viikolla oli vissiin tullut vähän alta vitonen myös sieltä mestoilta. Joo, että nyt on niinku... Prime time pitäisi olla niinku tällä hetkellä siellä, mihin ollaan menossa. Kyllä. Uusjärvi. Kaikki ei ihan voitu näyttää kameralle mitä kävi. Siellä oli auto vähän ojassa matkalla ja sen puolesta juttua, mutta ei se mitään. Me ollaan nyt vihdoin jäällä jopa ihan valosan aikaa. Päästiin mutkien kautta lopulta sitten yllättävänkin nopeasti tänne jäälle ja nyt ollaan paikalla ja saatiin just Ismeten vetoon. Jukka ja Juha on jo tuossa vähän luotaillut ekoireikiä ja molemmat on sanonut, että siellä taas matikka jo käydä. Ja ne ei nyt ihan luvannut, että tänään kalaa nousee, mutta niin kun, tää paikka pitäisi olla varmempi. Täälläkin on jättimatikoita tullut. Juhan tarina niistä, missä matikaposket on jäänyt kairareikään kiinni, ne on täältä järveltä. Niin. Mielenkiinnolla odotetaan. Aletaan pilkki. Se on kyllä hyvillä paikoilla pitäisi olla, mutta jos paikallisia ei näy kalassa, niin yleensä se kertoo jotain. Toki tää keli ei ehkä nyt, ei tää nyt super huonoa, mutta toisaalta enpä tiedä. Mitä pärjää nyt kun on kamaa niin paljon, niin ei tässä ole mitään hätää, mutta tää kalattomuus on se, mikä tässä nyt enemmän häiritsee. Että kyllä tässä niinku, ei taaskaan, täällä on kuitenkin yrittäjiä 6 kappaletta ja on kyllä jokaisella on joku kaiku ja on se sitten diipperi tai joku lovikka tai joku vastaava, niin kun ei täällä näykään juuri mitään, niin en tiedä. Vaikeet on. Voi olla, että tää käy vielä tää homma niin, että meidän pitää siirtyä pohjoisesta pois ja siirtyä teon takapihalle, että jonnekin Espoon reittivesille sitten, että ehkä se voi olla sitten niin, että sitten Rikelnillä on enää selkärankaa vielä, saa ensi viikolla käydä hakea se jonkun kokoisen matikan sitten edes jostain vähän lähempää kuin uljua tai joku muu. Mutta eipä se nyt viehätä kirvestä kaivoa kuitenkaan, mutta vähän ainakin voidaan. Kyllä se kirves ainakin on jo niin matkalla sinne kaivoon, jos ei muuta. Se on siinä vähän niin kuin tipahtanut jo sit reunat sinne, mutta se on vielä ihan veteen iskenyt. Se on varmaan nyt se meidän vaihe tässä kohtaa. On lennossa sinne. Vielä sen vielä ehtii ottaa kiinni. On. Tilanne on vielä korjattavissa, mutta vähän pahalta näyttää. Kuka valitsee, että hei, mä alan harrastaa tätä? Mä tuun pimeeseen sateeseen istumaan ja heiluttaa paranoiditahtia tikkuun. Mä en tiedä, voiko mateita edes saada tälleen. Mä en ikinä vielä nähnyt, että kukaan pomputtelemaan saa. Mä en ikinä vielä nähnyt, että kukaan kaius edes näkee matikkaa. Yes. Vittu. Herra jestas, mörkö! Näin on. Ei aivan suurkala kokoa, mutta se mitä tultiin hakemaan. Ai. Pidäpä paikoilla. Joo, lähtyykö sen lumessa? Ei ole todellista. Just sanoit, että... Joo, Jukka totesi just tossa, että alkaa olemaan viimeiset hetket ja sanoin itse takaisin, että nyt jo. Sitten ei mennyt kauan kun tää nappas sieltä. Okei, ei nyt mikään. Ehkä 600 grammaa, 7. Sellainen Pale kertoi kyllä mulle ennen reissua, että 10 made ilta voi olla ihan realistinen, niistä on kyllä 1 tai 2 varmaan suurkaloja, mutta
joskus totuus on tarinaa ihmeellisempää, se sanotaan. Että. Anna vielä Tepi loppusanoiksi vinkit katsojille. Kuinka katsojistakin voi tulla mademestareita? Nyt niinku tiivistä 3 sanaa sun onnistuminen. 3 sanaa. No oikein 1 lause. Ota porakairan mukaan, niin ei tuu hiki. Malttia ja ajankohta täytyy olla hyvä. Ota joku kaveri, joka osaa näyttää sun hyvät paikat. Niin, joku, joka osaa. Meidän kaverit ei osannut. Kyllä, jep. Just näin. Jos olette hyviä kavereita, niin laittakaa viestiä alle. Tonne voi laittaa viestiä. Mistä me löydetään made? Kyllä. Hyvä, mutta painutaanko helvettiin? Painetaan yöhön.